Le doy la bienvenida a telespectadores a nuestros Juegos Olímpicos de Invierno Vancouver 2010. En esta prueba, el candidato finlandés Tuomas Isomarco se prepara para asaltar la prueba del castillo resbaladizo. ¿Preparados? ¿Listos? ¡Ya! Candidato, vemos que sube. Se nota que viene de tierras frías, no se pega y desliza como una mariposa. Tervetuloa seuraavaan suoraan lähetystä Vancouverin talviolympiakisoista. Seuraavana lajina vuorossa on liukulinna. Ja siellä paikoilla onkin jo Espanjan edustaja. Paikoillanne valmiit. Hep! Ensin hän yrittää kiivetä ylös linnaan, joka näissä olosuhteissa ei ole ollenkaan helppoa. Alusta on erittäin liukas. Mutta hän näyttää selvittävän koko jutun ylös asti. Ja sen jälkeen edessä on helpompi osuus, eli liukuosuus. Ja sieltä hän tulee. Ja melko hyvä aika, kyllä. Seuraavana lajina vuorossa on hurjavauhtinen kylmän pepun liukuri. Tämän kilpailun tavoitteena on nousta ylös mahdollisimman nopeasti ja sen jälkeen laskeutua ylhäältä alas. Seuraavana Espanjan osanottaja Ines Matres. Paikoillanne valmiit. Hep! Kuten kuvasta näkyy, ylös meneminen ei ole ollenkaan niin helppoa, miltä se näyttää. Ja nyt! Tästä ei tullut kovin nopea aika, mutta kilpailija on tyytyväinen suoritus. La rampa culo frío, el candidato finlandés se prepara en marca. Preparados. Listos, ya!